Siellä kyllä reisinkin. 91, Tymi Kukko, Kukko Racing. 17, Tomi Anttila, Lomhet Racing Team. Turku Racing 3, Ari Koski, Sandri Kruiser. Riittisti lähdetään sekä vielä 9, Esa Ikonen. Viimeinen kierros, Tymi Kukko edelleen ylhäisessä yksinäisyydessä. Sitten Ville Paasto, Juha Haikala. Akku loppuu. Kimmo Oksanen. Ei takaa ohita. Yksi kisa elää. Petri Mononen, Ari Koski. Yes.